ajattelin, että mä syön nyt nopeasti ja yritän olla katsomatta puhelinta ylimääräistä ja alan tekemään heti musiikkia. Syöty. Ootte sitten ready? Kysymys kuuluu, onko mä ready? Musta tuntuu, että mä oon vieläkin vähän unessa, mutta kahvin voimalla. Tässä on monta kynää, nämä kaikki on värikyniä. Since we burn it down every time, holding things out of sight, I don't mind. Hard to define the burning side on the lies, feeling my mind. Give me a sign, getting loud. Behind your back, go divide, feeling attacked. Didn't mean it like that, but you beat it right back. Käydään vähän tepastelemassa. Tämä on tosi kiva keli kyllä. Se on mielenkiintoinen reissu. Mä olin nautiskelemassa auringosta tuolla rannalla. Ja sit yhtäkkiä joku meksikolainen pysäyttää mut ja puhuu, että hän on muuttanut Suomeen 6 päivää sitten. Ja hän myy tämmösiä koristeesineitä, jotka oli kaikki ihan supersiistejä. Tai niinku vuosikello käytännössä. Ja niinku ilmansuunnat näyttää. Sitten tässä keskiössä on auringon jumala, joka antaa kaiken elämän ympärillensä ja niin on sen elämän keskipiste. Ja sitten tässä on, sen auringon ympärillä on kaikki 4 elementtiä. Tämä toimii ihan superhyvin tuohon mun seinälle, jonka mä oon kerryttänyt vähän erilaisia eri maista ja erityyppisiä teoksia. Tässä on niin Japanin henkistä tuolla ja sitten tuossa myös. Sitten tuolla on taas Egyptiä. Tossa on meksikolaista, että se sopisi varmaan ton viereen aika hyvin. Mä en saa tiputtaa johonkin tähän. Mut joo, tosi siisti kohtaaminen. Ja se halusi 15 € tosta, niin mä oon silleen, ei 20. Ja se oli innoissaan siitä. Mut joo, nyt ollaan päästy lenkiltä, oli virkistävä reissu. Jatketaan museon parissa seuraavaksi. Tosiaan, seuraava biitti voisi olla vähän menevämpi. Katsotaan, jos toi laatta, mikä me saatiin, niin se voisi inspiroida meitä seuraavassa biisissä. Okei. Tästä tuli ihan hauska. Tää on hyvin vastakohta, mitä mä tein silloin ensimmäisenä aamulla. Paljon energisempi ja toiveikkaampi. Joo, tämmönen. No time for the tease, my brother. Face off the fears, you what kind of beat to come up? Had an idea, now it's all so clear. Keep it close and oh so dear. Oh, my brother, now let it go. Don't bother. Joo, palataan huomenna jonkun toisen asian parissa. Tai mitä me nyt mennään huomenna. No mä yritän huomenna kuvata uudestaan tämmösen, tää oli hauska tehdä. Niin, katsotaan. Mitä keksitään silloin? Joo, ei mulla muut.